Moikka ja tervetuloa tämän videon pariin. Jos sä oot uusi täällä, niin mun nimeni on Reeta Kroner ja tälle kanavalle mä teen videoita liittyen päihderiippuvuuteen sairautena ja yhteiskunnallisena ilmiönä sekä siitä toipumiseen. Tällä videolla mä kerron, miten media on vääristänyt meidän mielikuvia päihderiippuvuudesta ja miksi mun mielestäni Roope Salminen edustaa tyypillistä päihderiippuvaista jopa paremmin kuin joku sellainen, joka on jo menettänyt tämän sairauden takia ihan kaiken. Keväällä 2021 juontaja, muusikko ja näyttelijä Roope Salminen aloitti podcast-sarjan Kolme käännekohtaa, jonka avausjakso sai osan kuulijoista aamukahvit väärään kurkkuun. Jaksossa Salminen kertoi kolmesta oman elämänsä käännekohdasta, joista yksi merkittävimmistä oli se, kun hän ymmärsi olevansa alkoholisti ja onnistui lopettaa juomisen. Podcastin tekohetkellä alkoholittomia päiviä onkin kertynyt Salmiselle jo liki 600. Salmisen yhtyeen musiikkituotannon huomioiden tämä tunnustus nyt ei välttämättä ollut kaikkein yllättävimmästä päästä, mutta ilmeisesti se oli kuitenkin tarpeeksi saamaan joidenkin ihmisten ajatukset umpisolmuun. Pian tämän podcastin julkaisun jälkeen Salminen kertookin saamastaan palautteesta Instagram-tilillään seuraavasti. Yleisin palaute, jonka olen aamun aikana saanut, on, että miksi väitän olevani alkoholisti, kun selvästi mulla on elämä hallussa ja oon pystynyt tekemään töitä ja oon terveen näköinen ja niin edelleen. Salmisen ulostulossa närkästystä näyttäisikin aiheuttaneen eniten se, että monen mielestä mukavasti elämässään pärjäävä ja urallaan menestynyt Salminen ei istunut tyypillisen päihderiippuvaisen muottiin. Tai no, tarkemmin sanottuna Salminen ei istunut tyypillisen päihderiippuvaisen narratiivin muottiin. Tämä reaktio Salmisen podcastiin kertookin mun mielestäni enemmän siitä, minkälaiset tarinat päihderiippuvuudesta on yleensä saanut mediassa jalansijaa, kuin siitä, miten päihderiippuvuus oikeasti tyypillisimmin ilmenee. Julkista keskustelua seuraamalla voi hahmottaa kaksi aika ristiriitastakin narratiivia, joita yhdistää kuitenkin eräs oleellinen asia. Nimittäin se, että kummassakin niistä päihderiippuvuus määrittyy ennen kaikkea ulospäin näkyvien sosiaalisten ongelmien kautta. Kiitos mediassa esitetyn yksipuolisen kuvaston ja koulujen päihdevalistuksen, niin luultavasti ensimmäinen mielikuva päihderiippuvaisesta on edelleen monella meistä joko tämä tai tämä. Asuntonsa, työpaikkansa ja itsekunnioituksensa ryypännyt epäsiisti reppana, jonka moraalinen rappio on yhdistelmä huonoja valintoja ja lapsuuden traumojen seurausta. Mediassa tämä käsitys päihderiippuvuudesta on perinteisesti kiteytynyt anonyymiin, kasvottomana pysyttelevään päihderiippuvaisen hahmoon, jonka tehtävänä on toimia varoittavana esimerkkinä siitä, mihin huono kasvatus tai yksi väärä valinta voi pahimmillaan johtaa. Yhtäältä päihderiippuvainen esitetäänkin siis huonot lähtökohdat elämälleen saaneena olosuhteiden uhrina, mutta toisaalta myös aktiivisesti oman elämänsä pilanneena hedonistina, jonka ainoa reitti pois marginaalista takaisin yhteiskunnan jäseneksi on erilaisten julkisten katumusharjoitusten kautta. Vähän modernimpi versio tästä samasta tarinasta löytyy erilaisista toipumiskertomuksista, joissa tosin niissäkin usein korostuu äärikokemukset. Eli siis vaikkapa mun kaltaiset tarinat. Eikä sinänsä ihme. Onhan se nyt kieltämättä aika paljon raflaavampi otsikko julkaista, että pahaan huumekoukkuun jäänyt nuori nainen ei saanut apua yhteiskunnalta. Selvisi päihdehelvetistä rahalla, mutta läheskään kaikille se ei ole mahdollista. Kun vaikka, että perheen isä salasi vuosia päihdeongelmansa, edes työpaikalla ei huomattu mitään. Sen perusteella, miten paljon media näitä kaikkein karuimpia ihmiskohtaloita rakastaa, voisikin helposti kuvitella, että kyse on jostain massiivisestakin ilmiöstä. Todellisuudessa asia on kuitenkin aika lailla päinvastoin. Toisin kuin iltapäivälehtien sensaatiohakuiset otsikot antaa ymmärtää, niin enemmistö päihderiippuvuuteen sairastuneista on itse asiassa aika tavallisen näköisiä veronsa maksavia ihmisiä, jotka ei erotu katukuvasta sen enempää kuin kukaan muukaan.
Tästä syystä vähintäänkin yhtä tärkeää kuin se, mitä mediassa nähdyt tarinat kertoo päihderiippuvuudesta, onkin mun mielestäni kysyä, että mitä ne jättää kertomatta. Roope Salmista ei ole päihteiden käytön takia otsikoissa juuri nähty. Silti Salmisen mukaan ongelma on ollut läheisten tiedossa jo vuosia. Tämä kertookin mun mielestäni paljon siitä, miten salakavalasta sairaudesta päihderiippuvuudessa oikeasti on kysymys. Koska päihderiippuvuuteen liittyy usein valtavaa häpeätä, niin päihderiippuvainen itse on monesti valmis tekemään kaikkensa, jotta ongelman todellinen luonne ei kenellekään paljastuisi. Tästä syystä ensimmäinen merkki päihderiippuvuudesta ei usein olekaan se, että menettää työpaikan tai ajautuu kodittomaksi, vaan se, että päihteiden käyttöä ja sen seurauksia aletaan salaamaan. Ja miten tämä sitten käytännössä onnistuu, niin tietysti rakentamalla päihteiden käytön ympärille mahdollisimman tukevat ja uskottavat kulissit. Vaikka mun oma kokemukseni päihderiippuvuudesta ei ehkä edustakaan tämän sairauden tyypillisintä kulkua, niin silti myös mun kohdalla päihderiippuvuus pysyi salassa tosi pitkään. Pelkästään ulkoapäin katsomalla ei oiskaan välttämättä pystynyt arvaamaan, että mitä mun elämässäni oikeasti tapahtui. Tai no, ehkä jokainen voi arvioida tätä itse. Seuraavaksi mä nimittäin näytän pari kuvaa siitä, miltä mun päihderiippuvuus näytti ennen kuin ne viimeisetkin kulissit kaatu. Tää ensimmäinen kuva on otettu vuonna 2011 mun 21-vuotissynttäreiltäni. Me ollaan oltu Brianin kanssa yhdessä noin vuoden verran ja se on halunnut juhlistaa mun ensimmäisiä yhdessä vietettyjä synttäreitä järjestämällä mulle yllätysjuhlat. Se on hankkinut mun lempiruokia, ostanut mulle lahjaksi kalliin järjestelmäkameran ja muutenkin nähnyt tosi paljon vaivaa sen eteen, että mulla olisi kaikin puolin mahdollisimman hyvä päivä. Tässä kuvassa mä näytänkin tosi onnelliselta ja vois helposti ajatella, että mulla on varmaan asiat aika hyvin. Mä asun maassa, jossa mä oon aina halunnut asua, mä opiskelen mua kiinnostavaa alaa ja kaiken lisäksi mä oon vieläpä tavannut ihmisen, jonka kanssa mä näen itteni myös tulevaisuudessa. Se, mitä tässä kuvassa ei kuitenkaan näy, on se, että jo noihin aikoihin mun riippuvuus pyöritti täysin meidän elämää. Ainoa asia, mitä mä pystyin tonakin iltana ajattelemaan, oli se, että milloin ne varsinaiset juhlat, eli se juominen, alkaa. Kun mulle sitten lopulta selvisi, että Brian ei ollut ostanut koko illaksi kuin yhden naurettavan pienen pullollisen viiniä, niin mä vedin kauheat raivarit. Mä haukuin Brianin lyttyyn siitä, että se oli pilannut mun 21-vuotissynttärit. Et kuinka ihmeen itsekäs pitää ihmisen oikein olla, ettei kestä kattella toisen hauskanpitoa eestän omilla synttäreillä. Tosiasiassa syy siihen, minkä takia Brian ei ollut enempää alkoholia sinne ostanut, oli se, että se olisi halunnut viettää mun kanssani edes yhden semmoisen illan, jolloin mä en oo kännissä. Semmoisia iltoja ei meillä tossa kohtaa nimittäin enää juuri ollut. Tää toinen kuva taas on otettu alkukesästä 2012. Me ollaan Brianin kanssa käymässä semmosessa paikassa kuin Bear Mountain, joka on tunnettu erityisesti tosi hienoista vaellusmaastoistaan. Syynä tähän mun seesteisen näköiseen hymyyni ei ole kuitenkaan se, että mä oon löytänyt New Yorkin semieksoottisen luonnon äärellä jonkun sisäisen zen-tilan, vaan se, että mä oon umpikännissä. Mulla on takana monen viikon putki, jolloin mä oon käyttänyt päihteitä aina siitä asti, kun mä oon herännyt siihen pisteeseen, kunnes mä oon illalla sammunut. Tossa kohtaa mun riippuvuus olikin jo niin pitkällä, että mä en pystynyt lähteä kaupassa käymään ilman, että mä olin ottanut jotain. Silti edelleenkään Brianin perhettä lukuun ottamatta kukaan ei tiennyt mun riippuvuudesta yhtään mitään. Ulospäin näytti siltä, niin kuin mun suurin huolenaiheeni olisi ollut se, että mistä mä saan hankittua sopivan väriset hiustenpidennykset tai ehdinkö mä alennusmyynteihin ajoissa. Paradoksaalisesti, mitä pidemmälle mun riippuvuus eteni, niin sitä tärkeämmäksi mulle tulikin se, että miltä mun elämäni ulospäin näytti. Ne näyttävät kulissit toimi myös tietynlaisena suojamuurina sille, että mun ei tarvinnut kohdata sitä varsinaista ongelmaa. Ainahan mä oon opiskeluni hoitanut, oli lause, jolla mä perustelin pitkään sitä, että mitään ongelmaa ei ole olemassa.
Vaikka keskusteluilmapiiri onkin viimeisen 10 vuoden aikana onneksi vapautunut, niin silti Roope Salmisen kaltaiset toipumistarinat näyttäisi yhä edustavan mediassa vähemmistöä. Kuten Salminen Ilta-Sanomien haastattelussa totesikin, niin kaipaamme enemmän esimerkkejä alkoholismista, jossa ihminen ei ole vielä ehtinyt menettää aivan kaikkea ja joutunut ojaan. Ja mä en voisi olla tästä asiasta enempää samaa mieltä. Se, minkälaiset tarinat saa mediassa jalansijaa, vaikuttaa nimittäin suoraan siihen, miten hyvin päihderiippuvuuden oireita tunnistetaan. Jos julkisessa keskustelussa päihderiippuvuus määrittyy pelkästään ääriesimerkkien kautta, saattaa se helposti ylläpitää vääristynyttä mielikuvaa siitä, missä menee normaalin päihteiden käytön ja sairaan riippuvuuden välinen raja. Se ei mene siinä, kun päihderiippuvuus alkaa näkyä ulospäin, vaan siinä, kun suhde päihteiden käyttöön muuttuu pakonomaiseksi. Monta kertaa esimerkiksi työ- tai opiskelupaikka saattaa itse asiassa olla se viimeinen elämänalue, jossa päihderiippuvuus huomataan. Siinä kohtaa, kun näin tapahtuu, niin riippuvuus on usein jatkunut jo vuosia, ellei vuosikymmeniä. Mä pidänkin tosi arvostettavana sitä, että myös sellaiset julkisuuden henkilöt, joilla ei ole aiemman käyttäytymisensä takia painetta avata päihderiippuvuuttaan julkisesti, päättää kuitenkin niin tehdä. Varmasti moni päihderiippuvuuteen sairastunut tunnistaa myös Salmisen kokemuksista itsensä, vaikka näitä ihmisiä ei välttämättä siellä Instagramin kommenttikentässä näykään. Entä mitä mieltä sä oot? Minkälaisia esimerkkejä sun mielestä tarvittaisi päihderiippuvuudesta enemmän? Käy jättäen kommentti, niin jatketaan keskustelua sitä kautta. Kiva, kun pysyit mukana loppuun asti ja moikka!